kyllä huippuhyvässä vauhdissa. Auto on mennyt erittäin hyvin. Mä voin muuta sanoa, kun kiittää tiimiä, että nyt on tehty töitä ja auto menee hyvin. Pikkusen vaan kävi tuolla viimeisellä mettä erikoiskokeella, sillä erikoiskonumero 7 potteiden limassa, niin siinä alussa lähdettiin. Ja ei vaan rengas jostain, mä en tiedä minkä takia, mutta siinä purrus siinä alussa ja tuli siihen toiseen jarrutukseen. Ja ei niinku pysähtynyt, jotenkin tuntui, että renkaat ei niinku pidä, että jarrut ei, niinku, ei pure. Joku on niinku, tuntui, niinku, että se auto ei pysähdy ja sitten se vaan meni leveäksi ja osui penkkaan ja pikkusen takapyörä. Ja se nosti sen kahdelle pyörälle ja se vähän niinku, oliko tuleeko takaisin, lopulta sitten se kaatui kerran ympäri ja sitten siihen pyörille ja siihen tielle, mutta on niin paljon pölyä, että mä en nähnyt ollenkaan mihinkä mun pitää mihinkä päin jatkaa. Ja sitten tuolla on semmoinen turvaventtiili, niin se ei saanut bensaa se auto, kun se mennä tiellä katkaisi se venttiili, niin niissä meni aikaa ennen kuin niin sain sen auton taas menemään eteenpäin. Niin eli toisin sanoen periaatteessa niin kun konehuoneen puolella auto on sinällänsä oli ehjä. No sinänsä joo, että ainut oli, että noi flektit hajos, että sit me ei voitu ajaa ihan täysillä paukulla enää, että se jortti pikkusen pudottaa tehoa, että alaspäin, että se vauhti ajaa sillä siirtymäohjelmalla, muuten se olisi ylilämmennyt toi moottori, mutta se nyt ei oo mitenkään, se saadaan tässä huollossa laittua.